Aamupojilla on jälleen täällä sylin täydeltä Hariboa ja meillä on myöskin sukkahousut. Mä vetäisin nämä sukkahousut kohta jalkaan ja sitten lähdetään tunkemaan karkkipusseja tänne sukkahousuihin ja sun tehtävä on arvata, että kuinka monta pussia karkkia mahtuu näihin sukkiksiin ennen kuin vyötärönauha antaa periksi. Eikö lähdetä testaamaan? Nyt on sukkahousut repeämispisteessä. Ei paljon enempää mahdu ukolle karkkia housuihin, joten nyt sun tehtävä on tosiaan arvata, paljonko täällä on karkkia. Mä veikkaan, että aika moni haluaisi tällä hetkellä päästä Rennen housuihin. 2 Haribo-pussilla leffatarjous makuunista. Lue lisää netistä haribo.com.